Et millään laita tuota pienemmällä, mä saan just onnin mukaan. Joo, totta. No eikä sitä nyt ääntä kokonaan tarvitse pois laittaa. Kyllä mä kuule kohta muutan täältä pois, että koita nyt vaan kestää tätä tilannetta vielä jonkun aikaa. En minä oo sua täältä minnekään ajamassa, mutta tämähän on sentään minunkin koti. Kyllä minä ymmärsin yskän, kun sä muistutit mua mun asunnossa. Minkä takia sä oot nykyään aina niin kireä? En minä kireä, enhän Ossi. Minkä takia sä oot nykyään aina niin kireä? En minä kireä, enhän Ossi. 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 Pitäisikö mulla lähteä? Ei! Mä kaipaan nyt aikuisen ihmisen seuraa, kun oma isä on tommonen vastuuton kakara, jota pitää koko ajan vahtia. Tota vahtimista mä en justiinsa siedä! Juu, kuule, mene revetä itses julkisessa keittelystä pontikkaa! Minäpä sen koheltamisessa mulle kuuluu. Mulla on onnissa ihan tarpeeksi tekemistä. Suure kaipu. Tässä on nyt enemmän juhlaa kuin arki. Mä luulen, että me... Mitä sä odotat? En mä voi ottaa. Mun täytyy päästä vessaan. Oikeesti. Anteeks. Nyt ois paras, että sä lähet himmaan. Jäisit nyt yöks. Kyllä mä ymmärrän sua, siis. Ja mä uskon sua. Meillä mä oon heitellyt sua aika paljon viime aikoina. Noora on aivan uskomaton nainen. No niinpä tuntuu oleva. Koita nyt kerrankin toimia oikein. Niin olisi tarkoitus. Mä kyllä säkin tänne sekaan maannut. Ei, kyllä se on parempi, että jää tänne ärsyttämään tota siskoas. Isä, odota. Mulla on sulle jotain. Laillista pontikkaa. Maistele sitä siihen asti, kunnes sun omat keitokset valmistuu. Mutta etkö sä sanonut, että mun pitää jättää ne harrastukset kokonaan? No enköhän mä oon vahtinut sua ihan tarpeeksi, kun harrastat mitä harrastat. Kunhan pidät ne pannut poissa onnin ulottuvilta. No se on selvä se. Sä sait mut oikeesti tajumaan, että mun on nyt korkea aika muuttaa omineni. Enhän mä tosissaan oo sua ja onnia täältä ajamassa. No ei me nyt kauas muutetakaan. Nimittäin irtisanoin Tuomon vuokrasopimuksen. No mä oonkin ihmetellyt, miten pitkä sanat se Nilviäisen oikein loisi sun asunnossa. Tuomo on onnelle oikein hyvä isä. Me nyt vaan halutaan Ossin kanssa saada se asunto. Mennättekö te muuttaa yhteen? Onneksi olkoon. No mitä sitä viivettelee, kun oikein löytyy? Samat sanat sulle. No, meidän juttu nyt on vielä niin alussa, ettei tommosesta puhetta kannata. Kyllä tää ihan hyvältä tuntuu. No niin. Siitä vaan sitten suunnittelemaan tulevaisuutta yhdessä, vai mitä? Hei. Noora on nyt osoittanut sulle, että se on tosissaan. Eikö se myös syytä tehdä samoin? No moi. Mä ajattelinkin just, että mä soitan sulle. Ai nyt. Mä tuun ihan heti. Moi. Tää pojalla on treffi. Rohkaisu ryhtyä. Toistakaa onnea. Onnea. Mä taitan olla pikkusen kännissä. On se hienoa, kun teillä molemmilla on tuossa rakkausrintamalla elämää. Vai? Mä en ole varma, onko Ossi sittenkään valmis elää mun ja Onninkaan perheen. Niin, no mikä kiire sitä nyt on yhteisen katon alla? Niistä se Ossikin sanoo. Anna pojalle aikaa. Mutta mä en halua odottaa loputtomiin, varsinkaan turhaan. Mä oon ihan varma, että sun odotus palkitaan. Ajattelen nyt vaikka Tuomoakin. Aluksi ei halunnut kuulla puhuttavankaan Onnista. Että nyt?
Tuommoista on kyllä kehkeytynyt Onnille tosi hyvä isä. Sori, jos henki oli siellä. Joutuu ottaa vähän pontikkaa ispäässä. Mut puhun tosi selkeästi, eikö puhu kenen. Onko äidin kulta täällä? Äidin kulta nukkuu. Missä? Joo, tietenkin. Kyllä mä sen tiesin. Tulin kysymään, että olisiko mitenkään mahdollista, että Onni jäis tänne yöksi. Taidan arvata syynkin tuon pyyntöön. Sori, vähän innostuttiin isän ja Karin kanssa ilman pontikkaa. Siis ihan laillista pontikkaa. Totta kai Onni voi jäädä. Kiitos. Ei mitään kiittelemistä, mä jotain pidän huolta omasta lapsestani. Niin hyvä isä Onnille. Oikeasti mä oon niin iloinen, että just sä oot Onni isä. No mitäs nyt, kun te Ossin kanssa muutatte yhteen? Mutta Onnihan on sun poikas. Sä oot aina osa Onnin elämää ja Onni on aina osa sun elämää, eikä kun Ossi sitä mihinkään muuta. Onni on niin ehkä tärkeintä mun elämässä. Ihan älytöntä ajatella, mitä mä en tajunnut sitä heti silloin. Asiat menee niin kuin ne menee. Olisin mä joskus toivonut, että ne olis mennyt vähän toisiin. No, hei. Mä olin silloin aikoina ihan lääpälläni suun.